Saara ja Kari Joona kuuluvat pakistyöt. Ja Anne taitaa olla aloittelemassa tällä kertaa. Anne kertoo vähän aamusuunnitelmistaan ja Elina antaa itselleen koskea. Nyt jatketaan tässä sitten jatkoa. Pitkään meidän haavassa, kun me teemme niillä kesästä lähtien. Ja mä ajattelin, että nyt mä kokeilen. No terve Joona, millaisia teillä saadaan Israelista? Joo. Eli nämä on noita vastaanoteeksi niin? Kyllä. Ja sinäkin olet käynyt ilmoittamassa antamassa jonkun kaverin tai läheisen mukaan tähän etelälainen kilpailuun ja tuolla Saarenmäreissu olisi mahdollisesti edessä. Kyllä. Joo, no kerrohan meille Kekkosen, kuka sun mielestä nyt sitten ansaitsisi ja kuitenkin sen ilmoitan mukaan sisään? Ai. Se on ihanaa, että pääsis reissun päälle sitten. Mutta Joona, hei, se jää nyt vielä hetkeksi aikaa meille salaisuudeksi, että kuka tämän päivän kilpailun voittaa, mutta minä pidän sulle peukkuja. Pilkki taas, ei. No nyt Pernaalle terveisiä. No niin, moi. Sieltä olisi vielä Henri tulossa meille vähän perustelemaan, että minkä takia sun kaverin pitäisi tonne reissuun Tallinnan suuntaan Eckerölainin kyydissä päästä ja sun myöskin siinä matkassa siivellä mukana, että kenetkä sä oot ilmiantanut ja annahan meille vähän perusteluja. Joo, eli Kim Ballen on ilmoittanut siihen ja ollaan nyt tässä pitkään aikaa oltu hyviä kavereita ja suunniteltiin justiin tälle kesälle sitten reissua ja tuossa tuli työpaikan vaihto sitten molemmilla ja se reissu meni vähän puihin, kun ei saatu sitten yhteisiä kesälomapäiviä ja nyt ollaan muuttamassa naapureihin, niin ajattelin sitten, että olisi kiva yllättää kaveria sitten tämmöisellä virittävällä risteilyllä tämmöisenä hyvänä kesäpäivänä. Saisi sitten vähän korvattua siitä menetettyä matkaa, että mitä ei päästy tekemään sitten tänä kesänä. Aika mainio idea olisi kyllä tämä ja ihan yhtä lailla voi käydä muut ilmoittautumista Eckerölainin kilpailussa löytyy lisätietoa